Koulun sulkeminen on helppo perustella papereilla kaikenlaisilla säästöillä ja laskea kuinka paljon euroja tuleeko. Ovet laitetaan kiinni ja rakennukset tyhjiltää. Toki eihän ne kuluta yhtään mitään siinä vaiheessa, kun ovet on kiinni ja sähköt poikki. Ei kuule lämpöä eikä valoa. Mutta koulu ei ole pelkkä koulu täällä maalla. Koulu on täällä yksi paikka, jossa voidaan liikkua, leikkiä ja urheilla. Jossa voidaan kokoontua ja toimia. Koululla on monenlaista toimintaa. Hyvä liikuntasali monipuolistaa monenlaiset liikkumamahdollisuudet. On lentopalloa, on turnauksia, on sulkapalloa, sählyä, jumppaa. Hyvin monipuolista toimintaa. Koulun tiloissa pidetään erilaisia kerhoja. On 4H-kerhoa, lasten kerhoa, pienten kerhoa ja vähän isompien kerhoa. Piha-alueella leikkipaikka toimii täällä leikkikentän virkana. Täältä on pitkä matka keskustan leikkikentille ja moni lapsiperhe elää täällä maalla ja työt on maalla, ei täältä kuljeta keskustassa leikkimässä. Täällä on leikkikenttä. Täällä on päiväaikaa ja iltapäivällä hyvä käydä lasten kanssa leikkimässä. Talvi tulee ja lunta toivottavasti tänä talvenakin. Meillä on täällä mäki, jossa käy pienet laskemassa pulkkamäkeä. Täällä nähdään kavereita ja päästään iltapäivällä leikkimään. Kun taas koululla tarvitaan kentällä talvella luistinrataa, niin se samainen luistinrata toimii meillä iltasella lasten luistelupaikkana. Täällä voidaan pelata jääkiekkoa ja luistella muuten vaan iltasella. Samoin kentän takana olevat piitsikentät on tehty sitä varten, että täällä voidaan myös harrastaa iltasella. Jos siis pistetään koulu kiinni, ovet kiinni ja saadaan kaupungille säästöä, viedään pelkästään oppilailta mahdollisuus kouluun, omaan lähikouluun, mutta samalla viedään myös kaikki muut nämä mahdollisuudet. Ei meillä ole leikkikenttää, ei luistinrataa, ei liikuntasalia, missä voidaan jumpata ja pelata lentopalloa. Pitkä torjunta, niin pitää kääntää. Minkälaista sitä sä voit ottaa ja sitten kato. Jos on kato sitten tämmöistä. Sekin on liian. Mitä sulle ei jää? Ja sitten täällä on sun kato tämmöistä. Tämmöistä tässä on kuullut. Istuttamalla koululaisia tuntikausia linja-autossa jo esikouluikäisestä ylöspäin, se ei paranna lasten tulevaisuutta, ei edistä niiden koulunkäyntiä, ei edesauta jaksamista opiskelemisen suhteen, ei lisää mielenkiintoa koulunkäyntiin. Tuiki, toiki,
Hyväkuntoisen koulun sulkeminen ei paranna kaupungin taloutta. Lapsissa on tulevaisuus. Tulevaisuuteen pitää panostaa.